Suomen vierailulla oleva presidentti Medvedev lobbasi Itämeren kaasuputkea. Vakuutusyhtiö Tapiolan vahinkotarkastajia epäillään jättihuijauksesta. Iranin presidentin suututtamat EU-maat marssivat ulos YK:n rasismin vastaisesta kokouksesta. Hyvää iltaa. Venäjän presidentti Dmitri Medvedev saapui tänään ensimmäistä kertaa valtiovierailulle Suomeen. Vierailullaan Medvedev lobbasi voimakkaasti Itämeren kaasuputkea. Presidentti Tarja Halosen mukaan Suomi ei vastusta Venäjän kaasuputkea, jos se vain voidaan rakentaa ympäristöä kunnioittaen. Suomen ja Venäjän presidenttien vartalonkieli kertoi tänään tiedotustilaisuudessa, että suhteet ovat kunnossa, vaikka hetki sitten nämä johtajat puhelivat vakavista asioista. Keskusteluissa nousi voimakkaasti esille Venäjän Itämerelle suunnittelema kaasuputki. Medvedev käytti tilaisuutta hyväkseen ja lobbasi kaasuputkia voimakkaasti. Мы действительно этот вопрос обсуждали и обсуждали в конструктивном ключе. Я хотел бы прежде всего поблагодарить Финляндию за в целом весьма такой позитивный настрой и за продуктивное обсуждение этой темы, несмотря на то, что этот проект действительно вызывает разные эмоции, тем не менее мы считаем его абсолютно выгодным для Европы в целом. Suomen valtiojohdolle Venäjän kaasuputki on puhdas ympäristökysymys. Sen aikatauluista on tarkoitus kertoa tarkemmin Suomen ja Venäjän pääministerien tapaamisen jälkeen kesäkuussa. Jos putki voidaan rakentaa ekologisesti turvallisesti, niin meidän mielestämme se on silloin hyvä ratkaisu. Joka kerta kun Suomen ja Venäjän presidentit ovat tavanneet viimeisen 10 vuoden aikana, he ovat puhuneet itärajan ylittämisen hitaudesta. Niin tälläkin kertaa. Halonen ilmaisi närkästyksensä siitä, kun parannusta ei näytä tapahtuvan. Minä voin nyt jo kertoa etukäteen tässä kaikkien kuulen, että kyllä minulla on pari juttua vielä taskussa iltaa varten. Olemme luvanneet keskustella. Suomalaiset on aika tiukkoja sen suhteen, että pitäisi hallinnon olla hyvin tehokas ja heti kun on päätetty, niin asian pitäisi olla kunnossa. С этим полностью согласен и считаю, что и наши финские коллеги делают для этого все необходимое. Suomalaiset jopa epäilivät, että Venäjällä on Kremlin ja ministeriöiden välillä tietokatkos, kun yhdessä sovittuja päätöksiä ei saada voimaan. Presidenttien keskustelut jatkuvat vielä tänä iltana päivällisellä ja aamiaisella huomisaamuna. Presidentti Medvedevin ohjelmaan kuului myös esitelmä Helsingin yliopistossa. Medvedev sanoi Venäjän haluavan, että uudesta eurooppalaisesta turvallisuussopimuksesta järjestetään huippukokous. Venäjä esitti aloitteen turvallisuussopimuksesta jo Helsingin Etyj-kokouksessa joulukuussa. Tuolloin aloite ei juuri osallistujamaita kiinnostanut. 43-vuotiaan Medvedevin ensimmäinen vuosi presidenttinä on mennyt paljolti pääministeri Vladimir Putinin varjossa. Hänet valittiin yli 70% kannatuksella Venäjän federaation kolmanneksi presidentiksi vajaa vuosi sitten. Leningradissa syntynyt Medvedev on koulutukseltaan oikeustieteen lisensiaatti. 90-luvulla Medvedev työskenteli Ilim-selluyhtiön lakiasianjohtajana ja vuosituhannen alussa kaasuyhtiö Gazpromin hallituksen johdossa. Putinin ja Medvedevin yhteistyö alkoi Pietarissa 90-luvun alussa, jolloin kumpikin oli pormestariviraston palveluksessa. Postin kulku hidastuu loppuviikosta. Posti- ja logistiikka-alan unioni PAU järjestää ylihuomenna 6 tunnin työnseisauksen vastalauseena Itellan YT-neuvotteluille. Viivästykset koskevat paketteja ja jaettavaa päiväpostia koko loppuviikon. Mielenilmauksella PAU haluaa myös kiinnittää huomiota siihen, että työttömyyseläkeputki ei välttämättä ole valtionyhtiössä YT-neuvottelujen vaihtoehtona. Espoon poliisi tutkii Suomen oloissa poikkeuksellista vakuutusyhtiö Tapiolaan kohdistunutta petosvyyhtiä. Erikoiseksi asian tekee se, että epäiltyjen joukossa on myös 2 Tapiolan omaa vahinkotarkastajaa. Huijauksella epäiltyjen arvioidaan saaneen tuhansien eurojen hyödyn. Viime syksynä vakuutusyhtiö Tapiola alkoi epäillä, että siltä on jo vuosikausia huijattu suuria summia vahinkotapahtumien yhteydessä. Asia on nyt Espoon poliisin selvitettävänä. Vakuutusyhtiö Tapiola on erehdytetty ylisuurilla ja täysin perusteettomilla laskuilla liittyen eri vahinkokohteisiin vuosien 2005-2008 aikana. No näiden Tapiolan selvitysten perusteella on käynyt ilmi, että tämä on ollut hyvin ammattimaista, eli tämä sanotaan, että harmaan talouden toiminta siellä toisella puolella
on ollut sen kaltaista, että me olemme voineet havaita asiakirjojen perusteella niin kuin välittömästi sitä, että näissä olisi jotain väärinkäytöksiä näissä laskutuksessa. Jutussa on useita epäiltyjä ja muutama heistä on ollut vangittunakin. Erikoiseksi asian tekee se, että huijaustoiminnasta epäillään myös 2 Tapiolan omaa vahinkotarkastajaa. He ovat omalla toiminnallaan omaa asemaansa väärinkäyttäen mahdollistaneet sen, että vakuutusyhtiötä on voitu erehdyttää. Vahinkotarkastajien rooli on ollut keskeinen, sillä he ovat tarkastaneet paikan päällä asiakkaan vahingot vaikkapa palo- tai vesivahinkotapauksissa. Tämän jälkeen vahinkotarkastajien epäillään huolehtineen siitä, että korjaukset menevät huijauksessa mukana olleiden firmojen hoidettaviksi. Vahinkomäärä tulee tarkentumaan esitutkinnan edetessä, mutta jo tässä vaiheessa puhutaan useista sadoista tuhansista euroista. Poliisi pitää juttua Suomen oloissa poikkeuksellisen laajana. Luuletteko, että tämä juttu vielä laajenee tästä? Valitettavasti on erittäin todennäköistä, että näin tulee käymään. Vahingot on useita satoja tuhansia. Matkustajakone kaapattiin Jamaikalla viime yönä. Parikymppinen häiriintynyt jamaikalaismies kaappasi Halifaxista matkaan lähteneen koneen, kun se oli laskeutunut turistien suosimalle Montecon alueelle. Koneessa oli 182 matkustajaa ja miehistön jäsentä. Mies pääsi koneeseen harhautettuaan lentokenttäviranomaisia. Tuntien neuvottelujen päätteeksi mies vapautti kaikki matkustajat ja lopulta myös miehistön jäsenet. Iranin presidentti Mahmoud Ahmadinejad sekoitti tänään pahasti YK:n rasismin vastaisen kokouksen Genevessä. EU-maiden valtuuskunnat kävelivät ulos kesken kokouksen sen jälkeen, kun Ahmadinejad oli syyttänyt Israelia rasistiseksi valtioksi. Suomen edustajan mukaan EU-maat olivat sopineet ulosmarssista etukäteen. YK:n rasismikokouksen pelätyin ja puhutuin esiintyjä toimi tänään täysin odotetulla tavalla. Iranin presidentti Mahmoud Ahmadinejad ehti jo lähes 40 minuutin puheensa alkumetreillä syyttää Israelia rasistiseksi valtioksi, joka hänen mukaansa perustettiin juutalaisten toisessa maailmansodassa kokemien kärsimysten varjolla. Tässä kohtaa esimerkiksi kokoukseen osallistuneet EU-maat saivat tarpeekseen ja marssivat ulos. Ei tietenkään voinut olla EU-maiden hyväksyttävissä, että Israelin valtion olemassaolo kyseenalaistettiin. Ja lisäksi tietysti tämmöinen lausunto ei sovellu tähän rasismin ja syrjinnän vastaisen konferenssin. Useat maat jättäytyivät jo ennakkoon pois kokouksesta mahdollisten Israelin vastaisten lausuntojen vuoksi. Pois jäivät muun muassa Yhdysvallat, Israel, Saksa, Italia, Puola, Hollanti ja Ruotsi. YK:n pääsihteeri oli tyrmistynyt boikotista. A time to give the virtues of tolerance and respect for diversity their fullest due and look beyond a past that divides us toward a future that unites us. The time is now, ladies and gentlemen. The time is now. Kokouksen jo sovitussa päätöslauselmassa luetellaan yli 140 kohtaa rasismin, rotusyrjinnän, muukalaispelon ja vastaavan suvaitsemattomuuden voittamiseksi. Mainitun tavoitteen luulisi sopivan maalle kuin maalle. Nyt boikotin ja Iranin presidentin esiintymisen vammauttama rasismikokous on jäämässä kauas tavoitteestaan. No eihän tämä tietysti helppo asia ole, mutta nyt kun kokous on vastikään alkanut, niin on vähän liian aikaista sanoa, että mitä tästä muutoin voisi seurata. Sää on ollut tänään monin paikoin hyvin aurinkoinen, mutta aika vilpoisen tuntuinen. Kerttu, milloin säät oikein lämpenevät? No päivä päivältä mennään ainakin lämpimämpään suuntaan ja viikon loppupuolella voi näihinkin lukemiin tulla 5, jos ei jopa 10 astetta lisää. Mutta katsotaan kohta, miten tämä viikon sää kehittyy. Uutisia jälleen kello 23.10. Siihen saakka näkemiin.